Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Saliveli hipput, tupput, tappu, täppy, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimmeiset onnea toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä kaskoo laijasta laitaa. Bro, isso aqui é o... Eita! Nem a paciência é que é. Я понял имел. Ей нам руки. Пару пив. Сколько вот там, чё кошать?